mennyt varmaan pitemmän aikaa. Niin. Mä en ole välittänyt laittaa niin kauan nopeaa vaihtelua. Niin justi. Testataanpa vähän se. Otetaan tämmöstä höpövideota, vähän kotivideota. Mekin mä vetän sulle. Nyt siellä pitäisi olla video. Se aina vaan, että onko se päällä. On se päällä. Mistä sinä nyt painat sitten? Mistä sä niitä painat? Mistä sä sitten painat? Menen sitten painaa, kun se lopetan. Ei ole mitään semmoista niinku tämmöistä. Jos tekisi jotain tämmösiä niinku ammatikseen. Niin se tulee video. Niin. Nyt tulee kaikki, Äiti ja poika. Nyt kaikki kamalat ilmeet tulee näköön. Ei. Tähän se on meidän. Kaikki rypyt näkyy. Niin just. Kuka niitä kyselee 100 vuoden päästä? Ihmiskunnan evoluutioon historiaa. Mulla käy sama, mutta Niin. hyvä. Niin justiin, mutta hyvä kahvi, eikö oo? Oh. Tähän pitää kokeilla ostaa. Eikö kiva kuppi? Aivan mahtavaa. Joo, se on samaa merkkiä kuin ne, mitä mä oon saanut 30-vuotias näillä kaikki astiastot ja nämä Villeroy Boch on. Joo, täällä pohjassahan se lukee. Kato, tuolla lukee Villeroy Boch. Vitsi, että on hieno. Joo, eikö se oo? Joo. Ja miellyttävää juoda näistä jotenkin. Tulee semmonen niinku luksus vähän tähän kahvitunnan. Eikö tuu? Eikö tuu silleen, että se on vähän niinku luksusjuoma? Joo, Niin kuin olisi jossain kahvilassa juomassa. No tästä voisi vaikka... Niin, jossain hienossakaan Strimperillä tai jossain juomassa. Kyllä mua eilen saakeli, mua harmitti. Mulla tuntuu, että mulla meni kaikki. Välillä tulee niitä kausia, että tippuu just joku. Mä tippuin yksi niistä lautasista ja meni rikki. Joo. Ihan vasta. Ja Ajattele kuinka kauan sulla on olleet. Joo, ja mulla on sitten onneksi mulla on kaksi, mulla ei näitä vaan sitä, niin mä ostin semmoisen Villeroy Boch minisarjan tuonne, missä oli astiastot ja taisi olla juomalasitkin. Ne on hienoja semmosia, mä ajattelin ne tuoda kanssa, mä olen ostanut halpiskärkkäiseltä, tilannut sinne nyt niin semmosia ihan niin kuin kaikki nämä lasit, niin kuin noi lasit, kun niitä menee rikki just, ja sitten viinilasit, semmoista halpissarjaa, niin ne on edelleen ne Villeroy Boch, niin kuin astiasto on siellä, ja sitten mulla on niitä varaa, niin niitä kärsii mennäkin, eikä niitä mene. Laseja niitä menee joskus aina silloin. Niin monta siellä on laseja vaikka... Älä helvetti, kun mä oon ostanut Kärkkäisen, että siellä on hyviä, just saa niinku, just joku viinilasisetti maksaa joku 5,95, niin niitä mä saan rikkoakin sitten. No mutta niihin se kannattaa. Niin mä tuon sitten ite, niin kun nää oli ja mulla jäi nää ihan, kun mä ostin semmosia niinku Kärkkäisen kuppeja, 6 kappaletta kahvikuppeja sinne ja sitten ostin vielä mukeja 6 kappaletta. Joo. Niin siellä on, kato nyt, kun yksi niin valitti, että on niin vähän ja mä ymmärsin ja minusta siellä oli ihan oikeasti vähän, että ei se haittaa vaikka niitä on, niin ostetaan sitten tonne ja muutenkin ollut, niin kuin Juppekin aina sanoi, että osta jotain halpoja, niin kuin, ettei kannata noita noin kalliita tuolla pitää. No ei kannatakaan. Mutta se on niin marginaalihomma, eikä niitä mene kuitenkaan niin paljon rikki, mutta että nyt on paljon helpompi, että se on paljon järkevämpi ostaa jostain Kärkkäiseltä ihan peruskahvikuppeja. No sillä on mitään merkitystä, pääsiä, että niitä on ja ne on niin kuin standardiomaisia ja oikean värisiä. Kiinnittää huomiota, onko ne jotakin desin-tuotetta vai tavallista, kun ne siellä asuu ja juo vettä, mikä... Joo, eikä se on siellä edelleen ne Villeroy Boch-astiasto. Mutta nyt on juomalasit on niin kuin korvattu ja mukit ja niitä sitten riittää. Ja mitäs nyt tuli muuta? Mitä selvästi sinne nyt muuta tuli? Juomalasit ja mukit. Mitä astiastot siellä on samat. Mutta en minä muista mitä sinne nyt on tulossa. Jotain siinä on vielä tulossa. Jotain mä tilasin heräteostokset Kärkkäiseltä. No hyvä, että sullakin muisti pätkii kun mulla pätkii. Joo. Joskus no, mitä se on? Kaikilla pätkii jotain. Makkarista menee keittiöön, ei muista mitään meni hakemaan. Näin, no joo. Se on sitä. Sitten alkoi se jääkaappi, että mitä mun piti ottaa? Niin just niin. Tai sitten mulla töissä, että on 10 ikkunaa auki, niin mitä mun pitikään tehdä näistä? No. Semmosta se on tämä kuormittaminen. Joo. Mut se on hyvä, joo. Kannattaa tehdä niitä kaikkia niitä pelata sitä peliä ja sitten ottaa uusia pelejä kanssa sitten vielä. Joo, että... ja mulla on Pasiliassa ja niin. on puhelimessa, eikö tuossa tabletissa ja sitten kortit ja kun hakkaan niin niitä. Joo. Ja se on hyvät Pasiliassa on tuossa tabletissa.
Ja ihmisen muisti on semmoinen, että jos ei se ole vähän aikaa miettinyt jotain asiaa, niin se ei välttämättä sitä. Vaikka tämä on nyt eri asia, mä tiedän sen hetkellisen muistin menetyksen, se muistaa sitten jälkeenpäin. Mulle sattuu sitä joka päivä koko ajan. Se ei ole mikään uusi juttu mullekaan. Mutta ja sitten jos on semmoinen hösöttäjä luonne, että niin kuin monta asiaa on niin kuin mielessä, niin sitten se, mulla ainakin... Se karkaa, kun sä mietit jotain toista asiaa, muista mitä sä olit sitten tekemässä. Se on ihan normaali. Monesti kun ottaa tarkoitettiin, että no mitä moni tästä katsoo. Niin, just näin. Että oikein vihaksi pistää itselle se. Mutta en minä tiedä, monet pahoja muistihäiriöitä, että ei tämä mitään dementtiä ole. Sitä on ollut aina vähän sen joka ihmisellä ja kaikkien ihmistä. Joo, mutta kannattaa olla aktiivinen ja just tehdä noita asioita, niin sillä se on parasta, mitä kannattaa vähän. Joo, mun pitää vähän perehtyä tuohon, mitä voi löytää. Ja ristikkoja mitä jatkuvasti. Joo, se ristikko on kyllä hyvä. Että kun on huomannut siinä... Kun siinä on sitä oikeaa ajattelua ja semmoista niin miettiä niin, sitä asiaa. Joo, että sitä niin pysähtyy miettimään. Joo, niin pakko miettiä niin oikeaa asiaa jotain, eikä vaan niin pelata jotain ja niin miettiä sitä, niin kuin, vaikka se on sitten vähän erilaista, mutta kaikki ne kehittää ja ylläpitää. Joku dementia, niin kyllä se olisi tullut ajat sitten. Joo, ei sulla dementia tuu, ei se. Ja sitten kun sä et ole mikään juoppo päinvastoin. No en se on se toinen ääripää. Onneksi näin.